Tämä podcast käsittelee kaikkea ja sitä, miten kaikki on nuketähteriä. Ja kun puhutaan kaikesta, on kaikki myös otettava huomioon. Jakso 14. Kartta. Sanotaan, että katsoja on vaikka Moskovassa, menossa teatteriesitykseen, joka sijaitsee kaupungin toisella puolella. Hän katselee etukäteen reittiä ja toteaa, että voisi matkustaa metrolla tuosta tuonne ja kävellä sitten loppumatkan. Metroasemalla, kun katsoja putkahtaa takaisin maan pinnalle ja alkaa kävellä, hän pian tajuaa, ettei mitenkään ehtisi esitykseen, koska kaupunki on isompi kuin hän oli olettanut. Samalla hän tajuaa ehtineensä jo toisen esitykseen, karttaan. Kartta on tietysti vain nimi piirustukselle, samalla tavalla kuin nukke on nimi vaikka puupalalle, maan lippu on nimi maalattulle kankaalle ja raha nimi likaiselle paperille. Yksinään niillä ei ole mitään arvoa eikä tarkoitusta. Karttaesitykseen tarvitaan kaksi muuta tekijää, paikka ja katsoja. Esitys toteutuu, kun kaksiulotteinen piirustus, kolmiulotteinen paikka ja katsojan psyyke kohtaavat. Samanlaisesta triosta koostuu animoitu hahmo. Ei nukessa, ei nukettajassa, eikä katsojan mielikuvituksessa, vaan niiden risteyskohdassa. Kartan perustana on tieto, mutta sen toiminnan edellytyksenä on tuntemattoman olemassaolo. Ilman tuntematonta kartta olisi hyödytön toisto. Kartta on sitä varten, että saattaisi eksyä, niin kuin näytelmä on sitä varten, että tapahtumat voisivat mennä myös toisinpäin. Hamlet aikoo kostaa, mutta voi olla myös kostamatta. Siksi jäämme katsomaan, mitä tapahtuu. Katsoja Moskovassa voisi ehtiä esitykseen, mutta kiinnostavampaa tällä hetkellä on se, että hän juuttuu ostamaan pussihapankaalia hampaattomalta mummolta Aleksandra Nevskogon kadulla. Muut esitykset järjestävät juonensa ajallisesti, ei aina välttämättä suorana viivana menneisyydestä tulevaan, mutta aikajanaa pitkin kuitenkin. Karttaesityksessä juoni rakentuu tilallisesti. Mittakaava toimii keinona, joka kehystää tapahtumat ja asetelmat. Tämä tarina tapahtuu tässä kaupungissa. Tai tämän tarinan keskellä on syvä valtameri. Tässä tilallisessa esityksessä katsojat saavat perspektiiviä itseensä omalta paikaltaan. Olen niin pieni. Tai elämme niin kaukana toisistamme. Tai olisin voinut olla nyt siellä teatterissa esitystä katsomassa. On houkuttelevaa ajatella, että karttaesityksessä on yllin kyllin lavasteita. Rakennukset, tiet, puistot, vuoristo, mannerosa. Oikeastaan sen lavastus on kartteleva ja saavuttamaton. Värikkäät merkit kartalla
kiinnittyvät mieleen kuin nuppineulat, jotka poistetaan heti ajatussauman ompelemisen yhteydessä. Siinä silmän räpäyksessä, kun nähdään joku kohde omin silmin, se muuttuu todelliseksi ja näin karttaesityksen lavasteet katoavat kuin nykyhetki tulevan ja mennen suunnattomassa pusserruksessa. Myös alitajunta katsoo tätä esitystä salaa. Sillä aikaa, kun tietoisuutemme laskeskelee etäisyyksiä, kulkuneuvoja ja aikaa, alitajunta valmistautuu virittämällä kehon tulevaan. Kävelemisen ponnistukseen, sadepissaroihin, jotka valuvat niskasta alas selkään, ohikulkijoiden väistäviin katseisiin, tuoksuihin matkan varrelta. Alitajunta pyytää muistilta lainaan vähän aistimuksia ja dramatisoi näytelmästä oman version. Siellä tietyssä kohdassa pelkäämme, toisessa kohdassa tunnemme olomme kevytmielisiksi ja kolmannessa taas vajoamme mietiskelyyn. Katsoja kävelee sinne, kävelee tänne, harhailee ja harhauttaa itseään. Hän haluaa, että hänestä olisi moneksi ja tuntuu, ettei riitä yhtään mihinkään, alkuunkaan. Lopulta hän palaa bussipysäkin seinällä olevaan käsikirjoitukseen ja siinä punainen piste kertoo hänelle, olet tässä. Esitys päättyy.